Ekososiaalinen sivistys. Hyvä elämä yhden maapallon rajoissa. Ekososiaalinen sivistys saattaa kuulostaa monimutkaiselta, mutta on oikeastaan tosi arkista. Lähden mukaan Tampereen perusopetuksen ekososiaalisen sivistyksen maailmaan. Pessi on 4. luokan oppilas. Hän harjoitteli koulussa tunne- ja vuorovaikutustaitoja. Harjoitusten myötä hän oppi huomioimaan myös muut. Ekososiaalinen sivistys on ihmisten välisyyttä. Jokainen on arvokas omana itsenään. 7-luokkalainen Jasmin on pohtinut, mitä tarvitaan hyvään elämään. Jasmin oppi, että elämän merkityksellisyys syntyy kuluttamisen sijaan yhteydestä hänelle tärkeisiin asioihin, kuten luontoon. Ekososiaalinen sivistys on kohtuullisuutta, kykyä erottaa tarpeet ja halut toisistaan. 8-luokkalainen Jussi muutti liikkumistaan vastuullisemmaksi. Hän on myös innostanut muita valitsemaan kouluruokailussa kestävämmin. Ekososiaalinen sivistys on vastuullisuutta. Tiedostamme, miten valintamme vaikuttavat ympäristöön. Tässä muutamia näkökulmia siihen, miten ekososiaalinen sivistys toteutuu Tampereella. Se on tapa elää hyvää elämää yhden maapallon rajoissa ja taata samat mahdollisuudet myös tuleville sukupolville.